Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt pohditaan vähän tätä toista kierrosta ja siinä on tietysti, nyt on oleellista minun ymmärtääkseni, sillä toisella kierroksella, että kun se pitää kahdesta valita se, tämä presidentti, niin se presidentti pitää olla sellainen, joka tulee toimeen tiukan paikan tullen Putinin kanssa, Kiinan kanssa, Kiinan johton kanssa, Yhdysvaltain johtoon oikeastaan se keskeinen. Nyt näyttäisi kaikkien asiat viittaavan kauheasta tämän epädemokraattisen puolueen kampanjoinnista huolimatta, että Donald Trump olisi tulossa kirkkaasti tämän republikaanien presidenttiehdokkaaksi. Nyt siis sillä ei enää taida olla väliä edes, vaikka häntä ei päästettäisi esivaaliin, joka on tietysti törkeyden huippu, että toisen puolueen, epädemokraattisen puolueen tuomarit ja näin nämä osavaltioiden, kahden osavaltion korkein oikeus, jotka ovat demokraattien käsissä, näiden epädemokraattien käsissä, niin ne haluaa estää tai on julistaneet, että he eivät hyväksy, että Trump saisi olla republikaanien esivaaliehdokas. Onhan tämä nyt aivan käsittämätöntä, että on jossakin aivan ääridiktatuurissa normaalisti näin voi tehdä. Mutta se, että ne kaksi osavaltiota ei enää ratkaise, jos Trumpin voittokulku tuntuu olevan niin selkeä. Ja nyt sitten niin tämä tilanne on se, että sitten jos Trump ja Biden on vastakkain, niin ainakin kaikki mielipidemittaukset antaa sen yhden vastauksen, eli että Trump voittaa ne vaalit. Ja kaikki tämmöiset konstailut, niin mitä on laskettu tehtävän, niin ne ei välttämättä, ei mikään viittaa, että ne onnistuisi. Se on totta, että tämä postiäänestyshomma, niin siellä vieläkin on vaikka 80% African Americans, eli mustista ja latinoista on sitä mieltä, että henkilöllisyyshän se pitää niin kuin Suomenkin vaaleissa, näissä presidentinvaaleissa, kaikissa, kun sinä meet sinne vaaliin, sun pitää näyttää henkilöllisyytesi. Eli ei ole olemassa sellaista postiäänestystä, että sulle tulisi vaalilippu ja kukaan ei tarkista se, oletko se sinä, joka sen vaalilipun täytät. Ja vielä niin, että on ollut, että ihmiset on rekisteröity republikaanien ja sitten demokraattien, eli näiden epädemokraattien äänestäjiksi, jotenka vaalivirkailijat tietää täsmälleen, kenelle menee esimerkiksi demokraattien nämä äänestyslaput, ja sitten he voivat jopa viedä niitä sinne postilaatikkoon, niin mikä estää sen, että he kirjoittaa siihen jonkun numeron ihmisen, joka ei ole edes paikalla tai ei haluaisikaan äänestää. Joka tapauksessa niin sellainen, ettei tarvitse henkilöllisyyttä todistaa, niin onhan se pöyristyttävä. Ja se on vieläkin voimassa, vaikka se on esimerkiksi Pennsylvanian korkein oikeus totesi, että koko tämmöinen postiäänistäminen on perustuslain vastainen, koska perustuslaki tuntee vain yhden päivän vaalit. Tämä on ihan sitten kehitetty, se koronan varjolla kehitettiin tämmöinen postiäänestysmahdollisuus. Ja vielä sitten, kun osavaltiot eri lailla sitä junaili, niin se oli vielä mahdollista, että saattoi postiäänestää vaalien jälkeenkin, joka on ihan pöyristyttävää. Ja että äänet tulee sen laskennankin, tai siis siihen sen ajankohdan, milloin ne vaalit tosiaan päättyy silloin vaalipäivänä, niin vielä tulee sieltä seuraavanakin päivänä. Ja muistatte, että Joe Biden sanoi, että ei ole mitään huolta, vaikka hän olisi selvästi häviöllä, niin kuin hän oli, niin siinä vaiheessa, kun nämä postiäänet tulee, niin aivan varmasti hän voittaa nämä vaalit. Miten hän tämmöisen voi tietää? Mihinkä se voi perustua, että hän
koska se olisi tietysti ollut ihan noloa, että hän menee tämmöistä sanomaan, jos ei se pidä paikkaansa. Mutta mistä ihmeestä hän, pitää muistaa, että hänen tämä henkinen kapasiteettinsa on ollut hyvin rajattu, että hän möläyttelee kaikenlaista, mikä voi olla totta tai olla olematta totta. Se on vähän niin kuin Savossa, niin voipi olla tai voipi olla olematta. Mutta joka tapauksessa, niin nyt jos siis näyttäisi siltä, että Trumpista tulee Yhdysvaltain presidentti, niin Suomen presidentin tärkein kyky olisi tulla toimeen Donald Trumpin kanssa ja olla tekemässä niitä hienoja asioita, mitä Donald Trump lähtee tekemään, jotka liittyy maahanmuuttoon, kaikkiin näihin epäkohtiin, mitä Suomessakin on. Sen takia hän Trumpin puheista ei sanota mitään, eikä hänen ohjelmastaan mitään, koska jos se kerrottaisi, niin suomalaisista melkoinen osa sanoisi hurraa. Olisi sitten minkälainen luonteeltaan, niin ainakin ajaa hyviä asioita. Ja sen takia niitä ei saa sanoa. Vihjataan vaan johonkin aborttihommaa, joka on ihan typerää, koska Trump aborttikysymyksessä on ilmaissut, että hän on niin kuin semmoinen keskitien kulkija siinä, että hän siitä pitää neuvotella. Ja hän kannattaa, että nämä osavaltiot tekee omilla päätöksillä, mutta että liittovaltio neuvottelee sitten omista rajoistaan, kun Bidenin aikana kaikki on ryöstäytynyt käsistä. Ja Bidenin töppäilystä ei nyt ollenkaan jotain pientä, mutta kun ei hänellä ole siis mitään ansioita, hän ei ole saanut mitään aikaiseksi, niin ei oikein sitä, niin ei voi mitään muuta kuin haukkua Donald Trumpia, meidän media. Joka on tietysti ihan mahdoton, että niin valtavan suosittu ihminen voisi olla, jos ei hänessä olisi mitään hyvää. Ja miten voi olla, että Biden pääsee siitä, että hänellä on valtava määrä siis edustajan huone, tehnyt virallista tutkimusta. Ja siellä on, alkaa olla jo ties kuinka monta tuhatta sivua todisteaineistoa tätä Bidenia vastaan ja hänen tätä perhemafiansa tai rikollisperhettään, joka on ottanut lahjuksia vastaan. Siitäkin on nyt jo näyttöä ja kaikkea mahdollista. Siis siellä on maanpetoksesta asti, lahjusten vastaanottamisesta, kaikki mahdolliset jutut. Mutta koska senaatissa ei sitä vielä käsiteltykään ja senaattiin käsittelyssä pitäisi olla 2/3, eikä nämä epädemokraatit nyt lähde tietysti omaa presidenttiänsä kaatamaan. Mutta siis niistä, se mikä on järkyttävää, niin mistään tällaisista, ajatukaa, media on ihan hiljaa. Se on vähän sama kuin siellä oli nyt tämmöinen Saksan yhden puolue, joka on leimattu äärioikeistolaiseksi, mitä se nyt sitten tarkoittaakaan. Eivät ainakaan sen jäsenet koe olevansa mitään ihan äärioikeistoa, ne vaan vastustaa tämmöistä järjetöntä maahanmuuttoa. Niin joka tapauksessa, niin niitä vastaan olevista mielenosoituksista oli sitten valtavasti näissä mediassa ja tuotiin epämääräisesti, että valtava määrä ihmisiä ja oli liian paljon, niin se piti mielenosoitus kesken. Ja samanaikaisesti sitten oli tilanne, että on ollut laajat mielenosoitukset, maanviljelijät, kaikki tätä hallitusta, Saksan vihervasemmistohallitusta ja sen kauheita politiikkaa vastaan, joka on ihan samanlaista ollut kuin täällä Suomessakin, osittain vielä pahempaa. Ja Saksa, jopa Jutta Urpilainen joutui myöntämään, että Saksan maahanmuuton ongelmat ovat hyvin vaikeita. Ja hän sitten yritti vähätellä Suomen ongelmia, mutta kyllähän ne perässä tulee, sanoi torvensoittaja. Joka tapauksessa, niin ajatelkaa, siis Saksa on ihan kaauksessa tämän vihervasemmistopolitiikan seurauksena, ja se on myöskin höpöttivät, että armeijaan satsataan 100 miljardia, ja siihen on, oliko se nyt 1,2 miljardia lisätty, ei mitään merkittävää semmoista valtavaa muutosta ole tapahtunut. Mutta joka tapauksessa siellä kaikki nämä maanviljelijät, muut kärsii tästä hommasta,
ja hallitukseen ollaan erittäin tyytymättömät. Suomessa ei puhuta mitään näistä. On se aika erikoinen tempaus. Mutta tämmöistä se on. Ja tosiaan niin te, joista nyt, jotka ovat voineet kuunnella Trumpin esimerkiksi puheita, niin te huomaatte, miten erinomaisia puheita ne on. Ei sitten pääse yli ympäri, siellä on huumoria ja kaikkea. Mutta sitten etsitään, että jos hän oli siinä sitten sarkasmia tai ei, sitä kohtaa mä en kuullut. Mutta siis Trumphan siis laskee tämmöistä sarkasmia, eli hän on tämä Nikki Haleyä verrannut siis, että hän veljeilee, niin vaan veljeileekin Trumpin vastustajien kanssa. Ja tuo Pelosihan oli tosiaan vastuussa, siis mitään ei ole puhuttu tästä Suomessa, että siis normaalisti jos joku tunkeutuu jonnekin, vaikka Suomen parlamenttiin, niin kyllähän silloin turvallisuuspäällikkö ja ne turvajoukot olisi vastuussa, miten sinne pääsi. Ne ei nyt sitten niin kuin ketään tunnu kiinnostavan, että miten turvallisuusjärjestelyt petti. Ja että vaaditaan turvallisuuspäällikön eroa ja koko hommaa. Ja silloin tosiaan Pelosi oli heti järjestyksessä seuraava presidentin jälkeen. Ja oli edustajahuoneen puheenjohtaja, puhemies tai puhenainen. Ja joka tapauksessa, niin nyt myöskin sitten tämä, joka siellä sisällä turvallisuudesta vastasi, niin kun häntä nyt sitten haastateltiin, niin hän sanoi, että tämä komitea edellinen, joka oli näiden epädemokraattien muodostama, ja siihen otettiin muutama republikaani, jotka oli Trumpin vannoutuneita vihamiehiä. Pitää muistaa, että Trumphan siis vastustaa tätä elitismiä, jota myöskin tässä republikaanissa puolueessa vanhastaan on ollut. Hän vastustaa näitä ilmiöitä, jotenka hänellä on myöskin republikaaneissa niissä porukoissa, jotka ennen oli yhteistyössä näiden oligarkien ja epädemokraattien johdon kanssa kaikessa rauhassa siellä kulissien takana. Niin joka tapauksessa, niin nyt kun sitä turvallisuuspäällikköäkin kuunneltiin, niin kyllähän ihmetteli koko sitä asiaa, miten se oli mahdollista, miten ne ovet loppujen lopuksi aukastiin, miksi ei otettu enemmän turvamiehiä, miksi hänelle annettu mitään ohjeita, että on olemassa joku vaara. Hän oli varautunut siihen, ettei hänen tarvitse edes töihin mennä. Ja koska ei hänellä ollut tietoa, ei hänellä ollut kerrottu mitään mistään tämmöisistä huolestuttavista asioista. Ja myöskin se, että kun ei sinne kansalliskaartia eikä muuta ole kutsuttu, joka olisi ollut normaali toimenpide, jos sinne olisi oletettu jotain tämmöistä toimintaa, joka karkaisi käsistä. Ja missä on FBI? Miksi FBI ei ole pantu mihinkään vastuuseen? Miksi senhän FBI:n henkilöitä on pongattu sieltä näiden mielenosoittajien joukosta? Ja tosiaan Trumpin se puhe, voitte sen kuunnella, niin hänhän sanoo, että älkää menkö sinne, vaan osoittakaa, että menette vaan sinne luon, mutta ei hän puhdu mitään, että menkää sinne rakennukseen. Ja päinvastoin hän koko ajan sanoi, että ollaan lainkuuliaisia kansalaisia ja noudatetaan lakia ja suhtaudutaan esivaltaan kunnioittavasti. Tämä on hänen puheensa. Niin miten ihmeessä siitä saadaan sitten kapinapuhe? No, oli mikä tahansa, niin nyt jos Trumpista tulee tämä presidentti, joka nyt siis vaikuttaisi hyvinkin todennäköiseltä tällä hetkellä, niin silloin meillä pitäisi olla ehdottomasti presidentti, joka tosiaan osaisi ja kykenisi Trumpin kanssa lähteä niitä asioita korjaamaan, mitä meillä kaikkialla Suomessa ja muualla on. Tietysti siinä tulee sitten vaalit ja tarvitaan, mutta onhan tämä nykyinen oikeistohallitus on joissakin asioissa hyvinkin samalla linjoilla, esimerkiksi perussuomalaiset erityisesti, joissain näissä järkikysymyksissä. No, jäädään sitten, mä teen vielä yhden ohjelman, kun tämä menee muuten liian pitkäksi,
jossa pohditaan sitä toista kierrosta siinä merkityksessä, että mitä jos siellä on Pekka Haavisto ja Stubb vastakkain, niin mikä riski siinä sitten on Alexander Stubbinkin kannalta. Ja palataan siihen. Tilatkaa tämä kanava ja peukuttaa saa kommentoida ja pohditaan näitäkin asioita. Nämä on tärkeitä asioita koko Suomen tulevaisuuden kannalta. Kenestä presidentti? Sellainen presidentti, joka pystyy Suomea asemaa turvaamaan ja eikä ole sellainen presidentti, joka aiheuttaa vain sen, että nykyiset nämä vaikuttavat johtajat niin eivät arvosta häntä ollenkaan, jotenka siinä on silloin koko Suomenkin turvallisuus vaarassa. Kiitos teille ja palataan. Hei hei!